1440. Niin monta minuuttia on päivässä aikaa tehdä ihan mitä vaan samalla, kun maapallo pyörähtää akselinsa ympäri. Mä tiedän, mitä on olla altavastaaja. Mä oon ollut sitä aina. Samalla kun huipulla olevat lepää sitä miettii, miten mä pääsen tohon pisteeseen. Eihän mun minuutit riitä. On ne riittänyt muillakin. Elämässä siisteintä on löytää se balanssi tyytyväisyyden ja tyytymättömyyden väliltä. Et pystyy nauttimaan kaikesta, mitä sulla sillä hetkellä on, mutta samalla haluta lisää. Ettei tyytyväisyys tapa kehitystä. Ja jos olisi helppoa, kaikki tekis mistä unelmoi. Hei come on, lähde nyt dokaa! Ai taas töissä, taas reenaa. Nauttisit välillä sun elämästä. Eihän toi voi onnistua. Oot sä valmis uhraa kaiken tän takia? En! Ei tää mikään uhraus, kun tää on mun elämän tapa! Meillä kaikilla on ne samat 1440 minuuttia. Se on susta itsestä kiinni. Miten sä ne käytät?